Tervetuloa Lempeän somehaasteen kakkosviikolle. Tällä viikolla 2. Aiheena on tee näkyväksi. Ja tällä viikolla lähestytään tätä somehaastetta tällaisella ajatuksella, että pieni muutos syntyy näkyväksi tekemisestä. Eli yleensä silloin, kun me tehdään asioita näkyväksi, mitä meidän elämässä sillä hetkellä on, mitä on mahdollisesti ollut, niin ne luo ihan sellaisen hyvän pohjan lähteä suunnittelemaan tarvittavaa muutosta. Ja tässäkin kohtaa on ihan hyvä muistaa sellainen lempeä ja maltillinen suhtautuminen siihen omaan tekemiseen. Eli se auttaa siinä suunnittelussa, että tulee tehtyä se muutos sen oman tarpeen mukaiseksi. Tälle viikolle apukysymyksinä toimii tällaiset kuin: jos voisit tehdä yhden pienen muutoksen somen käytössäsi, mikä se olisi? Ja toisena, millaisen eron tämä muutos voisi tuoda arkeesi? Eli lähdet tätä viikkoa pohtii näiden kysymysten avulla. Ja tosiaankin tälläkin viikolla on hyvä muistaa, että jos sieltä itseltä nousee muita kysymyksiä pintaan, niin laitan niitä ylös ja hyödynnän niitä. Että nämä on vaan tarkoitus olla tukikysymyksiä, että ei tarvitse olla ainoastaan nämä. Muuten ohjeistusta tähän viikkoon. Eli viime viikolla, kun on havainnoitu sitä omaa somen käyttöä, että silloin ei ollut vielä tarvetta lähteä sitä niin jalostamaan eteenpäin, niin tällä viikolla otetaan yksi askel eteenpäin sen suhteen, että nyt tosiaankin tehdään näkyvämmäksi sitä itselle. Eli voi vielä vahvemmin vähän hidastaa sen äärelle, että mitä mä viime viikolla havainnoinkin siitä omasta somen käytöstä. Ja tosiaankin niiden havaintojen pohjalta niin lähde miettimään, että mitkä on ne sellaiset mahdolliset muutokset, mitä sä kaipaat ja toivot sun omaa somen käyttöä. Ja tässä hetkessä taas muista se, että mitä sä kaipaat. Mikä on mahdollista tällä hetkellä. Liikaa ei toki tarvii rajoittaa sitä, että mitä luulee olevan mahdollista, mutta jotenkin kun sä tiedät itse sun oman elämän ja arjen, niin ei ole tosiaankaan tarve lähteä suuria harppauksia tekemään. Että tässä hetkessä taas hyvä muistaa, että yksi askel kerrallaan, että jos tulee hirveä lista sitä, että okei, tätä ja tätä ja tätä tarvii muuttaa, niin kirjoita vaan ne ylös. Ja tällä viikolla riittää, että sä mietit, että mikä se on se yksi muutos, mistä sä haluat aloittaa. Sä voit nämä kierrokset, nämä haasteviikot käydä niin monta kertaa läpi, kun tuntuu siltä, että on tarve. Mutta tässä hetkessä niin lähde sellaisella yhdellä, mikä on pienin mahdollinen muutos, mitä sä voit tällä hetkellä tehdä, niin se riittää tässä hetkessä. Ja tosiaankin, kun sä teet maltilla ja yksi askel kerrallaan, niin luultavimmin saavutat sellaisen pysyvämmän muutoksen. Ja sitten se ehkä saattaa viedä seuraavaan muutokseen ja se vie seuraavaa. Että taas sellainen vähempi on enempi mentaliteetti riittää tässä kohtaa. Ja tosiaankin ihana, että sä oot mukana tässä. Edelleen voi kerrata itsensä kanssa, että se riittää, että sä annat itsellesi luvan tämän lempeän muutoksen tekemiseen. Ja tosiaankin sitä malttia siihen, että sä teet tästä just sun näköisen matkan. Ja edelleen korostan sitä, että on sun matka, ei kenenkään muun. Ei ole sääntöjä, ei rajoituksia. On vaan mahdollisuuksia hidastaa ja valita toisin. Ja senkin vaan, jos sä haluat. Ja muista se sellainen lempeys ja armollisuus, että sen ruoskan saa jättää sinne nurkkaan. Sitä sä oot luultavasti tehnyt jo ihan riittävästi. Ja lyhyesti kertaan taas tämän, että jos haluat tuolla somessa tägäillä ja käyttää hashtagia, niin täältä löytyy ne, eli hashtag lempeä somehaaste ja Lempöyden sylissä tili löytyy Instasta. Mutta tärkeintä on muistaa tämä sun oma matka. Eli tänne ei ole tarkoitus tägäilyjen muiden lisätä sitä omaa kuormaa ja omaa somen käyttöä.
Eli siinäkin kuulostelet, että vähän mikä se oma meininki on. Ja mä oon edelleen täällä somessa, ja siis olemassa muutenkin tässä maailmassa, mutta jos tuntuu, että haluat jakaa kokemuksia, saa laittaa yksityisviestiä tai tägäillä, niin mä tuun kommentoimaan ja postauksiin saa kommentoida, että saadaan myös niin kuin sellaista vuorovaikutusta aikaiseksi, että minkälaisia kokemuksia. Ja aina voi tosiaankin kaverin kanssa haastaa mukaan, niin on sellainen mukavampi tehdä yhdessä. Mutta ei muuta kuin tällaisilla ajatuksilla ja ohjeistuksilla kohti kakkosviikkoa. Ei muuta kuin mukavaa kakkosviikkoa lempeän somehaasteen parissa ja näkyillään ja kuullaan. Moi moi!